Onko hyvää makkaraa? Perkele, no on ihan mukavaa. Se on vähän makkaraa. Ai, Pojat, mulla on kalja loppu. Hae lisää. ja Hain lisää. siellä on kaapista. Hae vähän lisää kallia. Joo, on mulla näitä. Mulla on näitä Mulla on lasi tölkkejä. tyhjä. Joo, täydennä. Vai avataanko me se sun syyderi? Tuossa sitten. Joo, vedetäänkö se poikki? No ei. Mä tuon sen ja otan tällainen muu. Jätetään tää kuppi sit tähän, jos tuo se syyderi. Jos tuokin sai viinaa. Mitä se kuvaa? Suomakuvaa. No niinpä. Juo vähän nyt sekokista. En juo. No juonut vähästä. Vähän Anna juosta. mennä. Vähän juo. Topias, jos sä haluat oikeesti hämmentää ulkomaalaisia, niin kuvaa sitä suomen puhumista, äläkä englannin puhumista. No Suomeenhan tässä puhutaan. Niin, tää on paljon parempi. Helposti. Kuka ei tiedä mitä tekee. Tulee usein kommentti, että aivan tätä mieltä olen.